No niin, Vaisen Juha täällä tänään tulee 3. osa läpipelusta Star Wars The Clone Wars. 3. osa. Tadaa! Dooku. Miksi Dooku on muuten tuo itse vankina, koska jos se on nyt se komentaja? Jos se on nyt commander, niin miksi se on vankina? Ei se oo vankina. On. Eihän se oo. Oh. Oi. Eikö muista? Se on se Ai niin olikin jo. Jos se on nyt paiste commanderi, niin miksi se on siellä vankina? Mm. Kato. Mm. Joo, wii! Surprise motherfucker. Kato. Ai mun olkapää. Hoho. No niin. Tää saattaa ehkä mennä kahteen osaan. Niin meni se edellinenkin. Mulla on Dooku. Niin meni se edellinen 2 osaan. Hei, tuo on mopo. Kauan varastessa. Haluaisin varastaa tää tyyppi mopo. Tuu tänne isot. Tuu tänne sanoo. Mikä tää äänilaite on? Varistis. Mitä tää äsken tässä piti tehdä? Tuhota noita. Muistatko pitää aina ottaa näitä? Kato, näitä juttuja ja sitten Joo, mä muistan, mä oon vetänyt tää kentän läpi. mennä hakemaan niitä Pinkkejä palloja. niin tästä näin. Hei, tuo on yksi semmonen. Tuu tänne. Tuu tänne sanoo. Oi, otetaan sitten tämmönen. Hei, pystyykö tota suojaa avaamaan? Kato, että mä pystyisin tällä ampumaan. Come on, mä en kerennyt. Mä käyn. Ota toi mun. Mä avaan ton suojan. Ei sitä suojaa. En mä sitä tarkoita. Vai mitä suojaa? Olisi helppo, jos näkis. Tämä suoja pitää tuhota eka. Niin mun pitää heittää granausia. Yritäänpä se lähin semmonen. Niin tästä otetaan niitä Hei, siinä pinkkiä sä palloja. oot. Missä se oli? Jossakin täällä päin. Niin, siellä se ihan eka. Tämä. Tähän heitetään vaan tämmönen sankari. Ja se räjähä siitä. No ei se nyt siitä granaatista räjää. Se pitää olla semmonen pinkki pallo. Ai jaa, mun pitää hakea semmonen kuulupelistä. Mulla on täällä tämmönen, että mä just saan tän. Where is you? Mutta kun mua vaan pommitetaan tänne, niin tää Ei tee tää kauan kestä. Hei, siellä sä meet ehkä. Ei, tuo on joku toinen. Mä oon täällä. Eikö se sä oot siellä. Mä tuun sun luokse. Mitä? Ei se tuhoutunut. Ai niin kun se pitää tällä hitin. Ai niin joo. Nyt mä tajusin. Elikkä tällä. Tällä niinku näin. Ei se just. No come on. Bam. Ota sä semmonen ja Okei. Mä etin semmos. ja sitten ammu se. Vitun sarvikuoni voi teessä. Vitsi, täällä ei pysty ottaa niitä. Mulla on tässä. Kun mä saan sen kiinni tosta. Noin. Ja sitten hyppää kyytiin ja ota se. Tuossa! Mä just saan tämmösen. Mä tuun Noin. jauhamaan. Se on tuhottu. Ja nyt vielä semmonen niitä pinkkiä palloja. Ota pinkkiä palloja mukaan. Heti kun näen tuolla. No mä saan niitä. En saa minäkin. Ai, se oli siellä. Me otettiin samasta paikasta. Nyt me ollaan yhteisessä. Tämmönen miniskootteri tulee eteen ja mä en kerennyt. Mihin mun pitää tuli tonne? Mm. Char. Boom, boom, boom. Mä sain tuhottu sen. Joo, hake toinen meno. Meillä on mennyt se varmaan viime jakson verran aikaa ja me ollaan saatu yksi tämmönen torni tuhottua. Ja me pitää tuhota 3. Viime jaksossa meni 4 minsaa. Mm. Tommonen pitää tuon shieldi käydä sammuttamassa. Mä käyn sammuttaa sen. Mä käyn sammuttaa tuota shieldi. Ei tossa on tommonen
Tuossa on tämmönen. Onko se sama? On varmaankin. En usko. Mä avasin tästä yhdestä suojat. Mä avasin yhdestä suojat. Joo, mä heti kun pääsin, kerkeisin. Hei, tuolla on joku. Ei niin se on sun kartassa. Hitsi. Mä en näe mitään niitä. Noin tuosta. Hei, tuossa. Joo, mä saan. Se on se kolmas. Mm. Mitä, eiks toi mennyt? Eiks se mennyt? Ei. No, pitää vielä. Hei, moro. Ei, just oli ottamassa. Kerkeiskö? Kerkeikö? Jes, kerkes, just kerkes. Just kerkes. Vittu, sinä on panimukone. Ok. Käy avaamassa suoja. Eiku. Ei tässä oo mitään suojaa. Eiku on tuolla. Mut mistä se avaa? Vittu, mulla meni rikki. Mun menopoi meni rikki. Vasta suoja siitä. Joo. Onko tää etsii uusi semmonen menopoli? Chinese. Kyllä tää ei ehkä mennyt. Tää jotakin vielä tähän jälkeen. Ei vissiin. Niin, kyllä tää ehkä menee. Kyllä tää menee tähän aikaan. Joo, kyllä me yksi saadaan. Jos mä saisin vaikka tämmösen tuosta niin. No nyt se sitten menee rikki. Kalauta. Perkele. Kyllä ei tää, mä voin sanoa, että mä en tiedä meneekö tää, kun me ollaan näin paskoja. Hei, tuo menee yksi. Eli kun löytäis niitä, sehän sitä. Mä löysin yhden. Joo, hyvä. Mä en taas yhtä niitä kuuli. Mä olin vähän destoroija sitä. Vitsi, mulla puuttuu Ammu nyt, ammu nyt. Multa puuttuu yksi